osalta. Mä itse sit sanoin Juhalle äsken ja kävin ottaa kaljan eteen. Näin, kahdesta näin. Joo, mä just näytin, että tän näin laitetaan. Sä just sen ja just mä jätin sen. Mitä sinä teit äsken? Sitten irvistää näin selän takaa. Ihme vitu niuhottaja. Vittu mikä jäkki. No, meidän treenikämppäkin on aika saatana siistä. Kaikki kun mä olen ne puuttuu. Kaikki kun mä olen. Joo, hyvä nolla aika. Mitä sä nyt teet vittu? Sä otit ajastimella tuolla. Because you're an idiot. Selvä vempi pyy. Mitäs tota noin niin. Muuten tässä näin. Just kitaranauhoitukset menossa Days of Thunder. Kappaleen se. Oikein hyvällä pitsillä käytiin äsken myös. Joo. Hassin kipakossa. Saatiin vähän väkivalta viihdettä. Niin. Kyllä. Ja muutenhan meillä alkaakin homma ole kasassa. Suht koht silleen, koht puoliin. Pitäisikö mun vetää tonne jotain wow-vuorosta? Ihan sama. Koklataanko tätä trebleä nyt? If I hate the shotgun, I won't ride the shotgun. Living and loving when the nights are long, and tomorrow I'll be long gone. End of the road! Someone! Someone else!
viimeisenä studiopäivänä. Aika luottavaiset on. Hyvää kamaa tulossa. Mitäs tässä on vielä jäljellä? Tässä nyt seuraavaksi nauhoitetaan tota Rolling Paperin tällaista hienoa puheosuutta, että katsotaan mikä tulee. Se tulee tonne väliosaan. Okay. Laulut on melkein kaikki purkissa, vähän sitten Juffen kanssa vielä tuolla yhdessä taustoja tehdään tuohon rollariin. Ja Days of Thunder on jo aika lailla pulkassa, että miksi on sitä vaille valmis. Vakoa vaille valmis. Vakoa vaille valmis. Siellä meinaa näkyy vako. Juu, zoomappa vähän. Joo, se on just on meinaa siinä. Joo. Pers Vako Productions, Vako Records. Leipomostudiot Karkkila 2008. Joo, ja Pajatso on auki. Pajatso on auki. Kolikoita löytyy joka puolelta, joka puolelta lääniä. Täällä on yöllä ilmeisesti pelattukin Pajatsoa jonkun toinen. Tyhjiä soodapulloja on valtavat määrät. Kaljaa ei juotu yhtään. Niin. Harri on paikallisessa yökerhossa nauttimassa vielä pientä. Kyllä, ja kellohan on kohta 4:30, itse asiassa. Hyvin menee.